No niin, heipä hei ihmiset, Silentto tässä taas. Ihan tällainen nopea pieni video, jossa selitän vähän tätä tilannetta. Jotkut teistä on ihmetelleet, että ihan mä löysin jonkun random systeemin. Niin, jotkut teistä on vähän ihmetelleet, että miksi mä niinku pyytelin ihan helvetisti anteeksi siinä ja pahoittelin sairastumistani siinä yhdessä videossani. Niin, se johtuu siitä, että mä en pystynyt silloin tekemään videoita, ja mä olisin tosiaankin halunnut, ja nytten, tänään, 9. tammikuuta, kello noin 6 aamulla siis, ja mä oon ollut hereillä 4:00 asti, mikä on sinänsä suuri ihme, mä heräsin ilman herätyskelloa, mutta toisaalta, koska mua jännittää aika paljon, koska mulla alkaa tänään koulu, kuten useimmilla muillakin teistä alkaa, ja niin, se nyt estää tällaisten videoiden tekemisen joksikin aikaa, ja nyt te saatatte ajatella siellä, mutta Silent, sinullahan on iltapäivät vapaita ja muutenkin, ei tuskin se koulu niin, niin rankkaa on, että lopeta kokonaan videoiden tekemiseen. Kyllä, tolta te kaikki kuulostatte ja noin te ajattelette, mutta tosiaankin, koska mä oon menossa tänne Suomen valtion leikkikouluun, eli armeijaan, ja mä olen siellä nyt vissiin. Ehkä 2 viikkoa menee näköjään ilmeisesti yhden lappusen mukaan siellä temmeltäessä, että en saa siellä koneetta käyttöön ja mä en rupea tekemään mitään, että hei, Silent tuhrautuu armeijan hernekeitto tai jotain. Tosiaankin. Ja sitten tossa siitä tulee totta kai luonnollisesti se, että mä en pääse Desukon Frostbiteen, vaikka mä todellakin haluaisin tulla. Mutta en ilmeisesti pääse. Koska armeija. Ja toki mä tuun tekemään kaikenlaista läpipeluvideota ja randomi dubbeja ja sellaista. Jotenka niin. Ja mä sit suosittelen, että jos teitä kiinnostaa niin kun nää mun duppiasiat ja tällaiset, niin käykää ihmis kattomassa, kun mä oon tehnyt. Sieltähän sä tulit. Mä en jotenkin minne hemmettiin sä oot kadonnut. Multa löytyy soittolista nimeltä Silent ääni näyttelee huutomerkki, jos mä oikein muistan. Ja sieltä löytyy kaikki noi olemassa olevat dupit, joissa mä oon koskaan ollut. Ihan ensimmäisistä yli, josta onko se vuonna 2007 tehdyistä dupeja. Sitten voitte nähdä vähän, miten se niinku, miten mun ääninäyttely on kehittynyt, jos teitä yhtään kiinnostaa. Ja no toi, sitten kannattaa käydä myös, jos toi kiinnostaa toi ääninäyttämisjuttu, niin käykää subbaamassa Finvoice Dubbersille, koska olen heidän kätyrinsä, minioninsa ja henchmeninsä. Ja mitäs muuta. Ja totta kai kommentoikaa vanhoihin videoihin, katselkaa niitä ja mitäs nyt, koska se on erittäin ilahduttavaa nähdä, kun ihmiset oikeasti vaivautuvat kommentoimaan jotain fiksua. Ja niin. Ja käykää totta kai katsomassa sillä aika, kun olen poissa, niin käykää katsomassa ystävieni ja kollegoideni Rampen ja DJ Kaurasen, Miken ja Wilden ja Zana Bergelen ja kaikkien muidenkin videoita, että ajankuluksi. Ja täällä on muuten kauhean sumu. Mä muuten yhtään ihmettäis, jos Edward kuulee yhtäkkiä menis tossa, että
Twilight, nekin on muuten aika hyviä leffoja, että ne on aivan loistavia komedioita, että suosittelen. Ja kyllä mä oon kattonut kolmosen, se oli aivan loistava komedia siis. Mä en tiedä, miten joku vois ottaa sen vakavasti. Ja mä pahoittelen, että tää videon, tää laatu. Hui hemmetti, mä katsotaan, mikä ihmeen sonni sieltä tulee. Niin. Että videon niinku nää grafiikat, niin ne on vähän huonohkot, koska tää kone on 4-5 vuotta vanha, joten... Jotenka. Ja mä en aio... No, kyllä mä voin varmaan, jos nää huonot grafiikat ei haittaa, niin kai mä voin jotain videoa Skyrimistä tehdä muutenkin. Elikkä... Niin. Näihin kuvia... Näin tunnelmi, koska ei mulla muistaakseni mitään muuta sanottavaa ole. Joten pysykää terveinä, opiskelkaa reippaasti, löytäkää unelmia, pyrkikää toteuttamaan ne, pitäkää hauskaa, älkää ottako elämää liian vakavasti, koska ei siellä loppujen lopuksi ole väliä, koska me kaikki kumminkin kuollaan joskus. Ja hetkinen. Toi ei ollut kauhean motivoivaa, mut... Herra Jumma, mitä mä sanoin? Kuiteskin. Näemme taas joskus rapakon toisella puolella ja... Onks tää ihat vai lait? Voi vittu. Kuiteskin. Kiitoksia kaikille faneille ja subbaajille, että tämä on... Tämä YouTubettaminen on ollut aivan niin kuin, loistavaa, että tuntuu siltä, että olen saanut ihan sairaasti uusia ystäviä ja kokemuksia ja olen päässyt tekemään sitä, mitä olen pitkään halunnut päästä tekemään, eli viihdyttämään ihmisiä ja toteuttamaan itseäni, eli tekemään näitä erilaisia sketsejä ja videoita ja muutenkin. Elikkä... ei hemmetti tippa tule mänkeliin siinä tässä, kun puhuu tällaisista masentavista asioista. Mut en mä oo mihinkään saatti lopullisesti lähdössä, että... Tässä nyt kestää jonkin aikaa ennen kuin pääsen tekemään kunnolla taas asioita, elikkä... Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Se on moro.